Älä lyö kiistä, se on paskana. Ei tänne saatana ketään tuu. Ruvetaanko kaksin aloittelee? Yhdistyksen sihteerin ominaisuudessa ojennan täten vuoden larakuskipalkinnon. Se saatana taas kumyinen. Oo. Tää on tää tonni 200 aika paljon pienemmän näköinenkin kuin toi 1,5. Oot sä tän kunnossa kuitenkin? Saatana mihinkä pääs. Sitä pitäis tää ohjelmaakin keksiä. Eiks me littaa yleensä on mennyt? Saatana kaksisti. Kyllä sitä voimassa jaksaa. Mä ainakaan saatana tonne sohjoon lähde juokseen. Kauppinen. Niin. Tää homma syö kyllä miestä rotan lailla. Niin syö. On aika väsynyt jo tähän kerhotoimintaan. Niin on mäkin. Enakko ensi vuonna tullut. Totta kai. Tää katkaisee kevään aika mukavasti. Mihinkä siellä nyt? Mä lähden kotioon. Mitä mäkistellään?